Tervetuloa uudelleen videoon. Tässä me ollaan täällä mun himan pihalla. Ja vedellään vähän vetoja tällaisella. Olavilla mun vanha mailla. Tää on vitun pieni. Haluatteko vesiesten golfia? Ensin vedetään vaan ylös ja sitten sieltä jatketaan Lauri Markkasella. Sitten vedetään vesiesti. Esti. Veto. Pyörävedillä. Kameramiehellä on tällainen. Meneekö se suoraan tästä? Onko mä missään eniten vettä? Voiko kuvailla sanoa? Ei eniten vettä. Onko tämä hyvä vesikerros? Ehkä. Vetti vähän ohi sit. Näytä nyt niitä sun lämäreis. Äijä on ihan hullu tässä. Ei vittu. Se lähtee Olavin lämäri. Olavi mies voi syöttää. Kun pitää... Oho! Ihmiset! Se meni toisten ihmisten pihalle. Salainen. Voitko pitää tota hetken kädessä? Älä tolleen, kun sille ihan tolleen. Joo. Koska tässä ei oo kuorta. Tuolla se on. Ette nähnyt varmaan kameraa, mutta se lähti tän rakennuksen yli tässä. Kokonaan niinku tän yli kanssa. Tänne. Se oli aika pitkä veto. Kameramies ota palloa. Sieltä hän koittaa kiivetä takas. Nyt alkoi vähän satamaan. Ei se haittaa. Ota siitä kameramies. No, miten tää? Ota kameramies mailasi. Ota mailasi. Ja nyt minä lähden vetelemään taas lämäreitä. Ja voiko kameramies syöttää? Tää ei oo sit kaikista paras, mutta tällainen pikku... Vettää sitten chippi vai normi? Ihan normi. Täällä sit lähtee vähän. Lähti aika hyvin. Hei, tilatkaa kanava, jos ette ole vielä sitä tehneet. Tykätkää videosta, kun tästä kaiken tää videoeditoiminen kestää. Niin, Voitko kameramies ottaa? minkä? Ota vaan niinku 2. Mitkä skillit? Ei pysty vetää 2. Nyt näkyy vähän huonosti. Sekin oli anteeksi kiroilusta, mutta en siis tiedä yhtään, että mitä kävi. Että tollasia, että mä joudun taas mennä sinne toiselle. Kamera. Kameramies hakee. Nyt on tulossa sitten ekstra paljon videoita, kun tulee kesäloma, niin voi tehdä paljon. Meni Mercedeksen taakse. Mercedes-Benz. Hei! Vielä! Nyt on toisen vuoro ottaa kamera ja minä vedän vielä pari vetoa ja sitten tämä video loppuu. Tänään on tulossa jätkiä, jos olette kattonut koko Leijona pelin. Suomi voitti MM-kisat.
Mutta hän lopetti. Kameramies on vapaana kyllä. Golfi. Huonompi vehje. Tosta lähdetään tästä. Olikin aika hyvä tiusut. Ja se olisi varmaan viimeinen vedon pari. Lämäri ja normivetola. Nyt lähtee 2 viimeistä vetoa. Tähän ohi. Haluan vetää kanoja. Mikä se nyt? Baseball. Lauri Markkinen, Lauri Markkinen, ollaan tehty. Vielä viimeinen. viimeinen veto. Älä hoida vielä pois. Se ois. Nähdään seuraavassa videossa. Se ois moikka.